Linnamasters 2023. Tervehdys kaikki kuntosarjan kilpailijat ja itsensä haastajat. Linnamasters täyttää jo 10 vuotta. Kiitos, että olet mukana. Tänä vuonna meillä on ensimmäistä kertaa 2 eri sarjaa. Raskas ja kevyt. Kuntosarjan kilpailu sisältää 3 lajia. Kukin laji tulee suorittaa yhtenä omana kokonaisuutena. Lajissa 1 ja 3 on 2 erikseen pisteytettävää osiota. Tässä kisalait, olkaa hyvät. Lajissa 1 on 10 minuutin ylöspäin juokseva kello sekä 2 osuutta. A-osio, aikaraja 6 minuuttia. Ennen lajin aloittamista urheilijan on merkittävä wall walk-liikkeen teippimerkit lattian standardeista löytyvän ohjeen mukaan. Raskas sarja. Urheilijalla on 6 minuuttia aikaa suorittaa liikeparia wall walk sekä käsipaino etukyykky seuraavasti. 3 wall walk liikettä, 20 etukyykkyä, 5 wall walk liikettä, 15 etukyykkyä, 7 wall walk liikettä ja 10 etukyykkyä. Kevyessä sarjassa toistomäärät ovat samat kuin raskaassa sarjassa. Wall walk liike suoritetaan skaalattuna, etukyykyn kuormat ovat kevyemmät. Mikäli urheilija ehtii suorittamaan kaikki toistot ennen aikarajaa, jäljelle jäävä aika on lepoa ja tulos on aika. Mikäli ei, tulos on toistomäärä. B-osio. Aikaraja 4 minuuttia. Kun kellossa on 6 minuuttia, urheilijan tehtävänä on suorittaa 4 minuutin aikana maksimaalisella painolla tehtävä kompleksi seuraavasti. Raskas sarja. 3 rinnallevetoa, 3 etukyykkyä ja 3 shoulder to overhead liikettä. Kevyt sarja. 3 etukyykkyä, 3 shoulder to overhead liikettä. Suorituskertojen määrää aikarajan sisällä ei ole rajattu. Liikkeet tulee suorittaa yhtäjaksoisesti siten, että paino ei saa levätä tai pudota lattialle toistojen välissä. Lepo tanko eturäkissä tai pään yläpuolella on sallittu. Ulkopuolisen apu painon lastaamisessa on sallittu. Minimikorotus painoille on puoli kiloa. Huom! Sarjan kaikki toistot tulee olla suoritettu ennen kuin kellossa on 10 minuuttia. Laji 2. Aikaraja 9 minuuttia. Urheilija suorittaa ikäluokkansa ja sarjansa määrätyt kalorit Concept 2 soutulaitteella, jonka jälkeen maksimimäärä, raskas sarja, purpee pulappeja, kevyt sarja, purpee jumping pulappeja. Mikäli tavoitekalorimäärä ei täyty 9 minuutin aikana, 1 kalori on 1 toisto. Laji 3. Lajissa 3 on 12 minuutin ylöspäin juokseva kello sekä 2 osuutta, jotka molemmat pisteytetään erikseen. A-osio. Aikaraja 8 minuuttia. Urheilijalla on 8 minuuttia aikaa suorittaa määrätyt toistomäärät seuraavissa liikkeissä. Raskas sarja. Toes to bar, tuplanaruhyppy ja tempaus. Tempauspainot nousevat joka kierroksen välissä. Käytössä voi olla useampi valmiiksi lastattu tankku. Tarvittaessa avustajan käyttö painojen lastaamisessa lajin aikana on sallittu. Kevyt sarja. Määrätyt toistomäärät liikkeissä hanging knee raises, sinkkunaruhyppy ja käsipaino ground to overhead. Mikäli urheilija ehtii suorittamaan määrätyt toistot ennen 8 minuutin aikarajaa, jäljelle jäävä aika on lepoa. Ja tulos on aika. Mikäli ei, tulos on toistomäärä. B-osio. Aikaraja 4 minuuttia.
Kun kellossa on 8 minuuttia, urheilijan tehtävänä on suorittaa 4 minuutin aikana 30 viivajuoksua pallon kanssa sekä maksimimäärä seinäpalloheittoja aikarajaan saakka. Toisen jalan sekä pallon tulee selkeästi koskettaa lattiaa teippilinjan takana. Kaikki suoritusohjeet ja liikestandardit löytyvät reppi.fi-palvelusta. Viimeistään nyt ilmoittaudu mukaan kuntosarjan kilpailuun. Hankki itsellesi äänekäs kannustusjoukko sekä asiansa osaava tuomari. Ja ei muuta kuin syöksyjen lajien kimppuun. Tsemppiä kilpailuun. Hikisin terveisin Linnamasters Team.